Hello, hyvä YouTube, tässä Metsi Pelaajainen, terve! Ja tervetuloa taas jälleen samanlaisen videoon, mikä tuli eilen, eli miittipäivänä. Koska edelleen mulla ei ole kameroita eikä mitään, nyt tänään on ihan siis torstai, työpäivä. Ja mä nyt kello on 11.10, eli 10.11, näin fiksummin sanottuna. Ja mä oon matkalla Tampereelle, Lekuriin, Akutaan. Ja mä aikaisemmin Twitteriin pistinkin viestiä siitä nokkeli. Mä tietää, joka seuraa mua Twitterissä, että twink, wink. Niin. Elikkä 1/4 viisauden poisto. Elikkä oikealta alhaalta lähtee viisauden hammas. Ja se on kyllä, asia on painanut mieltä aika paljon itseasiassa tänään näin. Että viime yönäkin niin yöunet vei kuumuus, ettei sanonut nukuttua. Ja ehkä snadisti se ajatus siitä, että hammaslääkäriin joutaa. Ja sitä tässä on kuumotellut koko työpäivän. Ja niin toivo koko niin sen ajan, kun oli töissä. Toivottavasti aika menee hitaasti, että mä heti päädy sinne hammaslääkäriin. Niin, vittu, sehän meni uskomattoman nopeasti aika. Ja mulla on se varattu aika tosiaan siellä Akutassa on 11.30. Että ihan kohta. Ja mun ei tarvitse venailla juurikaan ollenkaan, että mä menen sinne istuun, kutsuun nimellään, mulla on tonne lippuslappus mukana, että ei tarvitse löydä kuin se käteen ja ruvetaan leikkaan sanon entinen lääkäri ja niin päin pois. Mä ajan ihan hirveetä haipakkaa nyt sinne Akutaan, että mä kerkeen kunnolla, ettei tuu mitään kiiruksia. Tällä hetkellä sukelletaan tuonne Karkuvuoren tunneliin. On tästä itse asiassa vissiin aikaisemmin ollut video Karkuvuoren tunnelista, näin mä ainakin muistelisin. Ja niin, kuumottaa ihan vitusti. Siis ihan vitusti. Ei niinku, ei pelota, mut niinku jännittää, kun ottaa kuumottaa, vaan se niinku tällä enää. Sitten kun koetin kysyä ihmisiltä, että no miltä se tuntuu se hampaan poisto. Että kaikki sanoo, että joko se menee hyvin, ei satu yhtään, tai sitten se menee ihan vituiksi. Ja on helvetinmoisen työn takana. Elikkä musta tuntuu, että mulla on se jälkimmäinen, että se ei sieltä vittu lähde kirveelläkään irti ja lääkäri saa painia sen hampaan kanssa sitten ihan vitun kauan ja vittu jännittää. Nyt on ainakin video sit siitä fiiliksi ja ihmiset ainakin saa tietää, miltä tuntuu, kun menee sinne hampaan poistoon ennen ja jälkeen. Ja mä ajattelin sen jälkeen sitä kuvata vielä jotain videomateriaalia sitä, kun mä oon käynyt siellä, että kun puolinaama on puutunut ja roikkuu sillaan ja on ihan turvoksissa, ja sit mä oon niinku Sylvester Stallone, ja mä puhun Sitten tiedätte, mitä osaatte odottaa. Pitää katsoa, että meneekö se hyvin. Jos menee hyvin, niin isot propsit lääkäreille. Jos se menee päin vittua, niin no se ei nyt ei välttämättä ole aina lääkärin vika, mutta jos se on sinne juurtunut, että ihan päin vittua, ei voi sanoa yhtään, mutta nää alkufiilikset jännittää aivan vitusti. Ei voi niinku mitään muuta sanoa. Ei voi sen paremmin sanoa, että jännittää ihan vitusti. Et ei niinku hampaan paikkaaminen tai mikään poraaminen tai tämmönen. Se ei oo niin paha, mut sitten mulla ei oo ennen nyppästy hammasta irti. Niin ei mitään käy, miltä se tuntuu. Tunteeksi sitä, kun se hammas lähtee sieltä, että sattuuko se kuin vitusti. Ja totta kai siihen tulee se puurtus ja tällainen näin, mutta auttaako se sit tosiaan siihen, kun sieltä kumminkin revitään hammas vittu suusta irti? En osaa sanoa. Täällä on ihan vitun kuumaa, etenkin täällä autossa. Pihalla sama juttu, pihalla plus 27 astetta lämmintä. Kello on vartin yli, mun pitäisi olla vartin päästöä leikkauspöydällä. Ei vaan se mikään leikkauspöytä, mutta siinä penkillä istumassa. Pidän niistä kauhukahvoista niin lujaa kiinni, että ne varmaan repee irti. No, sitä rataa. Ei mitään, mä varmaan kuvaan vielä pienen pätkän siinä parkkipaikalla sitten, kun päästään siihen. Mutta tässä kohtaa, niin semi meikäläiselle. Mä sitten kuvailen vielä sen lekurin jälkeen, joten katsotaan kohta, kun päästään parkkikselle. Odottelemassa. Mulla on tässä semmonen reipas 10 minuuttia aika ennen kuin mä joudun menen tonne operationiin, mutta koko matka niinku sydämessä oli semmonen outo, niinku semmonen kylmä tunne. En mä tiedä, osaanko mä selittää. Vittu jalat tärisee ihan perkeleesti ja kuumotusta riittää. Jännittää ihan vitusti.
voin kuvitella, millainen hiki nousee, kun mä käyn siihen penkille ja istuun perseelle. Ja sitten tunkee se inahan, se vitu purtuspiikin johonkin tonne poskeen ja väsäyttää mällit mun suuhun. Niin, että naama on puutunut koko päivän, mutta... Joo, no ehkä mä selviän. Pitää sitä kuvata tämmönen pieni pätkä, kun mä tuun sieltä takaisin. Ja tosiaan se, että niin, mä en oo tänään syönyt kuin aamulla. Aamulla söin ihan vähän salaattia. Kelakkaa sitä, mä oikeesti söin salaattia. Niin, vaikka ruumiinrakenteesta uskoskaan. Ja kahden vai kolmen tunnin operoinnin jälkeen ei saa syödä ollenkaan. Että kyllä tulee vähän nälkä ja käskettiin tosiaan vetää kipulääkettä ennen kuin tulee sinne operointiin, niin ei vissiin tee niin pahaa sitten. Mutta täällä ollaan ja vähän vituttaa ja harmittaa, mutta ei kai siinä mitään. Niin katsotaan sitten, kun mä selviän sieltä. Jännittää ihan vitusti. Peace out. Hello, hyvä YouTube. Tässä metsi ollaan jääneet terve ja nyt on semmonen Stallonen fiilis, että ei mitään järkeä. Oikea puoli roikkuu ihan vitusti. Niin kuin mä sanoin, niin mä voisin kuvata sen operaation jälkeen, niin ei onnistunut, koska operaation jälkeen laitetaan semmonen perkeleen, mikä se nyt on, sellaista jotain sideharsoa tai jotain pumpulia laitetaan tonne hampaan niinku purentaan, sinne niinku takahampaisiin, että se isoin veri vuotaa sinne ja sinne ei päässyt heti paskaan, niin ei onnistunut kuvailemaan sitä mitään, koska se oli siellä suussa, joten silviisi. No miten meni? No siis ei tuntunut oikeastaan juuri miltään, ei sattunut juuri ollenkaan, niinku siis vitun hyvin veti se hammaslääkäri, vitun hyvin. Et niinku mä kuumottelin ihan turhaa, ei sattunut ja se alkoi ihan nätisti se operaatio. Eka annettiin pari särkylääkettä suuhun ja se piti purskutella minuutin verran tai desinfiointimömmöä suussa ja olikos mitään muuta. Sitten annettiin puurutuksia 4 kappaletta ja 4.